Hei! Minä tunnen sinut, sinähän olet Pontius. Tule tänne, tule kuuntelemaan sanaa. Nuori herra, tämä on yksityisalue, joten minkä pois? Pontius, tule nyt vain rohkeasti, tule. Minulla on sinulle askaa. Nopeasti sitten. Minulla on kova kyllä. Matsi oli mätä. Hän käytti aseita minua kohtaan. Miksi sinä et puhaltanut peliä poikki? Minä en tiedä, mistä puhutte. Minä en tunne ketään Pontiusta. Olen vain pieni poika. No minä joka tapauksessa annan sinulle siunauksen. Tule tänne. Annan syntisi anteeksi. Elä koske. Tuntui ihan ok, jos tuolta minä... No jos minä lähden. No. Ihan hiukan. No jos sinä sitä kiinnittäisin. No, joka tapauksessa. Minä olen alistunut kohtalooni. Tehtäväsi on minut ristiinnaulita tuohon krusifiksiin. Nyt en kyllä sanoisi, että tiedä mistä puhutte ollenkaan. Nuori herra, minä en suostu tämmöiseen. No, tehtäväsi on minut tähän joka tapauksessa ristiinnaulita. Ole hyvä. Hetkinen. Jos olette joutuneet jonkin sortin hankaluuksiin, tulee teidän kyllä siitä kantaa sitten... Itse vastuu! En minä kanna vastuuta, kannan vain ristiä. Nyt minä menen! Ivan! Niin, Pontiuksen pitää ristiinnaulita tää kaifari. Ei Pontius nyt haluaa, vai haluaa? En halua. Ristiinnaulitsa vaikka sinä. Minä? Niin. No en varma. Älä nyt oo tommonen. Hei, naurettavaa vai mitä? On! Lähdetäänkö menemään? No lähdetään. No täällä minä vain odottelen! Pitääkö minun itseni ristiinnaulita vai tuletko sinä sieltä? No eikö se olisi kaikista yksinkertaisinta, että hoidat itse hommasi? No, se oli vitsi, enkä minä nyt voi itseäni tuohon naulita. Milläs pirulla minä toisen kädin naulitsin, kun toinen on jo kiinni tuossa varpaillako? Mutta... Mene Pontius nyt ristiinnaulitsemaan. Mene sinä ristiinnaulitsemaan. Se on sun tehtävä. Se on sinun tehtävä. Mene nyt. Okei. Mä menen, mut tuu edes katsomaan. No hopi. No joo. Tulee tuli ihan lähelle. Lähelle, ihan. Ota, mene. No niin. Se on niin. Mitäs nyt? Noin, että kun se loukkaantuu. Ei. Ei ole niin iso juttu. Katsotaan tähän. Moi Pontius, kun se vaati niin paljon rohkeutta ristiinnaulita joku.